moi! Nyt on semmonen iloinen hetki, että ollaan tekemässä 3. levyä ja ajattelin käynnistää tähän semmonen joukkorahoituskampanjan 3. levy äänittämisen ja tuottamisen osalta. Mä oon tehnyt aiemmin, Kiskot-levyn 2016 ja Valoraitoja 2019, sori hippu. Niin nyt sitten 3. levyä teen ja siihen teen apua. Mulla on tarjolla monenlaisia vastikkeita, niin niitä hankkimalla pystyy mahdollistamaan levyn teon ja on jo etukäteen tosi kiitollinen teidän avusta. Ja jos tuntuu siltä, että ei ole rahaa hankkia, niin sekin on tärkeää, että levittää tietoa tästä kampanjasta. Mutta ei muuta. Kiitoksia etukäteen ja nähdään keikoilla ja muualla somessa. Kiitos.